Oscar Hotel Uniform 552 passing 1700 for 1200 feet. Okay, Oscar Hotel Uniform 552 report passing 1300 feet. Aurinko Oscar 552. Oscar Hotel Uniform 552 passing 1300 feet. Oscar 552, right control airspace, radar service terminated, you may leave this frequency. Ultra 552. Ultra 552, 1000 alkaa, arvio nokkaan 04. Ultra 552, huomio liikennettä nokka samaan aikaan, liity myötä tuuli 18, 1000 jalkaa tajalle. Myötä tuuli 18, 1000 jalkaa tajalle, Oscar 552. Oscar Mike Papa, huomio liikennettä nokka sisään samaan aikaan. Huomio liikenne, Oscar Mike Papa. Ultra 520, rullaa kiitotte 36 pitkin Charlie, josta tangoa pitkin odotukseen Bravo. Tullaan 36 pitkin Charlie ja siitä odotukseen Bravo, Ultra 520. Ultra 463, huomio vastaan tulevaa liikennettä. Huomio vastaan tulevaa 463. Torni. Tää helikopteri Ekko Romeo 5 on maassa. Ekko Romeo 5. Ultra 552, myötä tuuli 18. Ultra 552, jatka lähestymistä. Jatketaan lähestymistä. Ultra 552. 646, jatka lähestymistä, vuoro 21, Ultra on nyt vasen myötä tuuli. Moottori puristi ja 646, jatkaa lähestymistä. Joo, tiedokset ja radio heikkenee koko ajan. Oscar Charlie Hotel. Nyt pitäisi olla tie auki sillä tavalla, että on 2 konetta teidän ja myötätuulen välissä. Selvä juttu, ja tullaan just nopeasti sisään, Charlie Hotel. Joo, ilmoitan, jos sun on tarve ohittaa, siinä on, kun katsoo, niin Vikki Holdingin tasalla on yksi Ultra, niin jos on tarve ohittaa se, niin kerro. No kyllä me melko miniminopeutta tullaan. Ok, mä käännätään sen 360 vasemmalle, se on nyt vuoro 21 on myötätuulen lopussa. Vuorolla 2, Charlie Hotel. Ultra 646, T1 360 vasempaan ja liity takana lentävän DC3 perään, se ohittaa teidät oikealta puolelta. 360 vasempaan, 646. Oscar Charlie Hotel, teihin vaikuttava liikenne on nyt perusosalla 18. Näkyy. Sä varmaan haluat aikanaan syljetistä pois, eikö näin ole? Joo. Ultra 552, kiitotie 18, selvä laskuun, onko tarve asematasolle 1 vai 2? Selvä laskuun 18 ja mennään sinne ykköselle, jos sinne tilaa sopii. Ota Deltasta rullaikkoon. Deltasta Ekkoa. Ultra 552. Ja jos mahdollista joudutaan sitten vapauttamista, se tosiaan 3 tulee teidän takana. 463 on nokka sisään. Ultra 463. Oscar Romeo Alfa, vahvista nokka sisään. Oscar Romeo Alfa nokka sisään, ilmoitimme meni päällikkeen. Oscar Romeo Alfa on tällä hetkellä vuorolla 3, jatka lähestymistä. Jatketaan 3 Oscar Romeo Alfa. 463 on vuoro 4. Hevosena 3 näkyy 463. Mike Novemberista asemataso 1, tullaan ohjata. Joo, Oscar Alfa Mike ylitä kiitotie 09 rullaa asemataso 1. Ylitään kiitotie 09 asemataso 1, Oscar Alfa. Ja nyt lähialueen ulkopuolella oleville koneille tiedoksi 20 minuuttiin, kategorian aikaan 4-0 tullaan antamaan selvityksiä lähialueella.
Koska Charlie Hotel, kiitotie 18, tuuli 160 astetta, 6 solmua, selvä laskua, vapauta kilosta tai Julitista. Selvä lasku 18, vapautetaan kilosta tai Julitista, Charlie Hotel. Ultra 552 ylitä kiitotie 09 ja rullasi ylityksen jälkeen suoraan eteenpäin. Tai sitten huomioon ne 2 tasot, mitkä odottaa ylitystä. Koska Papa Alfa rulla 2, yli 09 odotukseen, Bravo 18. Rullataan 2, ylitää kiitotie ja odotukseen 18. Bravo. Koska Charlie Hotel lasku aika 1-3.